No niin, tässä sitä pähkäillä, että miten saadaan kuntopyörä ajokuntoon. Tulee pitkä ilta ennen kuin tää on valmis, tai sitten onko tää tänään valmis. En usko, että olisi tänään valmis, mutta mä pähkäilen tässä ja katsotaan, miten kuntoilupyörä sitten valmistuu. Kahvivoimala tässä mennään ja faninumero soi kuin hyena. Heti kun edellinen puhelu loppuu, niin sit jatkuu seuraava puhelu sitten ja sit pitäis laittaa tääkin kohdalleen. Tämä, missä on nämä vastukset, että paljon, mistä mä saan nämä numerot. Tässä on 8 nopeutta, 8 on raskain ja sitten on 1 ja sitten on nää, niin mulla ei ole hajuakaan, että mihin tää tulee. Ei mitään haju, ei sitten kerta kaikkiaan sellaista hajua, että kyllä mä ehkä penkin saan kuntoon, mutta mulla ei ole mitään muuta sitten. Ja putkia on erilaista putkea ja on, ja tässä on osa, että ei ole mitään hajua, miten tää homma pelittää täällä sitten. Täällä meikäläinen pähkäilee sitten. Onneksi tässä nyt tietää, että kumpi poljin on kumpi, kun tässä on R ja sitten right ja left jalka ja oikea ja vasen jalka, niin saadaan päivitettyä nää, että kumpi on kumman jalka sitten. Niin ne pystytään ruuvaamaan paikalleen ja tämmöstä. Mutta on tääkin kyllä, että niitä ei pitäisi tehdä tällaista, että joo, osta kuntoilupyörä, mutta rupee hermoilemaan kokoon itse. Ja sitten jos joku vanhempi henkilö, sanotaan, että se olisi 5-60 näkö on vähän heikko, ei ole voimaa käsissä, kuka kantaa sinne kuntoilupyörän himaan, ja kuka sen kokoo tuollaiselle vanhalle ihmiselle, joka ei pysty itse kokoamaan mitään, niin kuka sen kokoo sille, jos se haluaa kuntopyörän? Niin kuka sille kokoo? Että siinähän se on, että se ei sitten tommoset aika vanhat ihmiset, niin ne ei pysty sitten tällaisia kuntoilupyöriä kokoamaan ja kantamaan tällaisia kuntoilupyöriä, kun mäkin tempasin tämän kuntoilupyörän 3. kerrokseen rappusia pitkin. En mennyt hissillä. Ei tää painanut kuin 100 kiloa pelkästään, eli meikäläinen tempasi sen suoraan tänne himaan ja alkaa sitten katsoa, kun mä ajattelin, että mä tänään testaan sitä. Ja annan teille arvioon, että kuinka hyvä sillä on polkee. Ja paskan marjat, mä sillä mitään arvioa teille anna. Kun pitää koko kuntoilupyörä ensiksi niin kuin pistää mittarit paikalleen ja kaikki paikalleen, niin rupee siinä pähkäilemään, että miten se menikään. Että tämmönen tapaus tällä kertaa. Ahistaa nää satanaan muutenkin nää, kun on niin uusia. Menen nyt paikalleen, perkele, kun ahistaa. Tässä tulee kädet ruvelle, kun näitä pitää asentaa ja laittaa paikalleen. Kun ei se vaan me tääkin läpyskä hermo vähän niin kuin kanittaa ja kun ei me paikalle, niin ei me paikalleen. Mä oon sanonutkin, että mä en ole kokooja. Mä olen sen tiettyjen tuotteiden käyttäjä, en kokooja. Kokoojat on erikseen, jotka kokoilee laitteita, mutta ne ei taas sitten hirveästi ole niiden käyttäjiä. Tai sitten jotkut saattaa käyttää niitä ja kokoon niitä, mutta meikäläinen on semmoinen vaan, että nyt vaan pitäisi katsoa, kummin päin tää kuntopyörä tässä nyt on. Se on väärin päin tässä tää kuntopyörä. Sekin tässä vielä. Nyt mun pitää katsoa se, että onko tää oikein päin vai väärin päin. En mä nyt tonne päin pyöräile. Tonne jumppapalloon päin. Tääkin pitää tästä katsoa. Ensiksi nyt on kuntopyörä. Nyt se on oikein päin. Nyt se on oikein päin. Ja sitten pitäis muistaa, että nyt mun pitää sitten taas katsoa, kummin päin nää jalat tulee. Eli mä istun siinä, ja sitten tästä mä katson nyt sitten, että left ja right, näin, perkelee,
on tää kokoaminenkin mun mielestä aika perisi, aika semmonen sanotaan nyt, että ei oo mun juttu tää kokoaminen. Mä en oo koskaan tykännyt mitään krassata ja koota ja kattella ja ihmetellä, kun mä oon vaan sitä tietä, että mä kerran, kun se on, jos se on kerran koottu, niin sitä pitää käyttää. Ei sitä pidä sen ensiksi rupea kokoamaan ja ihmettele, että miten tää koottiinkaan. Kun en mä... Missäs? No voi nyt, voihannen. Tossa. Nyt on saksekki, meinas olla hukassa saksekki. Siinä kuluu vaan kallista aikaa tässäkin kuluu kallista aikaa, kun mä kokoon tätä kuntopyörää tässä. Et jos sitä vois vaan, että mä lähtisin testaamaan ja kuntoileen, niin ei kuluisi tätä kallista aikaa tässä tähän kuntopyörän kokoamiseen. Kun tämän kuntopyöränkin, nytkin tämänkin ajan, mitä mä tässä kokoon tätä kuntopyörää, niin mä voisin tämänkin ajan säästää ja kuntoilla sillä hetken ja sitten mennä suihkuun. Niin säästäis aikaa, mutta tässäkin meni tää aika, kun mä kokoon ensiksi tämän kuntopyörän, niin en mä tätä ihan 20 minuutissa tai puolessa tai tunnissa koko tätä kuntopyörää. Kyllä tässä menee ainakin se 2-3 päivää helposti, kun tää kootaan tää kuntopyörä. Ei tää ihan tästä näin vaan lähde kuntopyörä kokoomaan, että jos mä tästä nyt lähden kokoon kunto... Tää on sitten ensimmäinen melkein kokoomani kuntopyörä. Mä en ole koskaan kuntopyörää koonnut, en tiedä niistä mitään. Mä olen vaan käyttänyt kuntopyörää salilla, kun mä meen salille. Niin mä oon salilla käyttänyt kuntopyörää, en ole ruvennut kokoomaan kuntopyörää. Sen takia näihin menee hermot näihin tämmöisiin kokoomisiin. Mutta tää voisi olla helpompaa, että sitä vaan käytetään eikä koota. Aikaa tuhraantuu tässäkin. Tässäkin menee tätä kallista aikaa tähän pieneen näpertämiseen. Kun ei vaan... Musta ei oo tällaisia hommia. Mä oon sanonut, että musta ei oo tämmöisiin kokoomisjuttuihin. Mä en oo tämmönen. Mua ei oikein voisi vähempää kiinnostaa mitään koota ja pähkäillä ja miettiä ja sumplia ja sitten koota. Ja sitten jos et sä koot sen, ja sitten jos sä kokoot väärin, niin sitten menee jenkoja ja sitten menee kierteitä ja sitten sä et ole mitään paikalleen. Että tämmönen tapaus tällä kertaa. Katsotaan nyt sitten, miten tää homma luistaa tässä vai luistaako se päin ihan päin honkia. Tai ihan päin mettään menee. Mikä siinä kadittaa saamari, kun se ei? Menikö tästä taas kierteen perikulle? Pyöräytinkö mä tästä nyt jo kierteet? Sekin tästä sitten, jos tästä nyt meni taas kierteet, niin sitten tää pitää viedä taas sinne, miten tähän saatais uudet kierteet. Jos mä nyt käytin tästä kierteet tästä vehkeestä, niin se taas on hankala homma tässä. Mikä tässä nyt kanittaa? Mä oon kautta, kun kanittaa. Työkalukaan ei ole mikään paras mahdollinen työkalu. Tää työkalukin on ihan onneton. Siitä voin sanoa 0/5 tästä työkalustakin. Ihan onneton työkalu. Lautsi tää työkalu on ihan onneton. Man kautta se on onneton. Koitetaan nyt saadaanko meistä tänne tää toinen puoli sitten edes pistettyä. Saamari kun kanittaa ja kanittaa. Kyllä on kyllä semmoista, että huhhuu ja vielä kerran huhhuu. Perseen.
voin sanoa, että kyllä on hermot lujilla. Hermot on lujilla. Voin sanoa näin. Ei tästä mitään, kun voin sanoa, että mä vastaan kädet pystyyn ja sanon, että nyt sitten tuli hommattua kuntopyörä, mutta sillä ei sitten kuntoilla. Ei tuu meikäläisen kokoomisesta mitään, sanokoot mutsia mitä sanokoot. Ei tästä tule mitään. Perkele. Voin sanoa, että ei tästä tule mitään. Nyt. Älä nyt vaan mieti, että menikö kierteet taas. Rullattiin kierteet sitten. Heti ensimmäisenä meinattiin, että mikä tässä on, kun ei se mene kuin. Miksi tämän pitää pyöriä tänne? Mihin jalka tulee, miksi sen pitää pyöriä? Miksi se voi olla tiukasti, että mä voin tästä ottaa kiinni ja pyöräyttää? Tästä voisin pyöräyttää, mutta kun ei, niin ei, niin ei. Ei, ei. Tästä ei tule lasta eikä, ei tästä tule yhtään mitään. Mä voin näyttää tämän työkalun teille, että voin sanoa, että miksi joku, en tiedä kuka tämän työkalun on suunnitellut, että tällä voisi heittää vesilintua tällä työkalulla. Tämä on aivan onneton, tähän pitää ottaa kunnon jakoavain, jos mulla on jossakin jakari. Niin sitten alkaa lyyti kirjoittaa, kun mä jakoavaimen tähän, niin täkkiä otan jostain. Nyt mä näytän teille tämän työkalun, tämä on ihan onneton. Tididididi, tässä on työkalu. Aivan onneton. Kukahan insinööri tämänkin on suunniteltu, että tällainen työkalu pitää olla. Muuten ei tule mitään, mutta tällä kun alat tekemään, tällä työkalulla, kun alat tekemään, niin huhhuh, voin sanoa, että on niin onneton työkalu, että ihan perseestä, niin voin sanoa, että tällä voi heittää vesilintua, tällä ei tee yhtään mitään näihin kuviin ja tunnelmiin. Ei tästä mitään tule.